Niin. Ei se oo mikään ongelma. Mulla on auto. Vittu tuolla ojassa. Kuule mä oon ajanut niin kännissä kuin voi olla vittu Audi. Ja mä oon ajanut ihan hyvin. On mulla itse asiassa aika rikas lajia, jos se on rehellisesti. Se on ylilääkäri. Periaatteessa mikä on paras huume mun mielestä kysyt. Jos on hyvät vibat, no se riippuu ihan ympäristöstä. Et jos sä oot himasta chillaamassa, niin mä suosittelen RST henkilökohtaisesti. Ja jos sä menet baariin, niin vedä koksuun. Tää on kultaa, ihan että kultaa. Tää painaa aivan vitusti. Kun se ei oo osamaksua, ei mun kanssa osamaksua mitään, kun vittu ne on luottokortti. Jonka mä saan maksettua. Porvari. Hei vittu kattokaa tätä. Mä sain kuskuttua. Voi meille tulla dokaa jos haluu. Mulla on vittu kultainen ameksi saatana. Joo, varmasti mä laitan paneettaas niitä kameraa edes. Ei mitään todisteet. Ei saa... 16. Mä olin ite voittu vasta 17, mä panin ekentellä itse asiassa. Mä olin 13. Niin, se on vähän mennyt nää joo. En oo koskaan ajanut ylinopeutta, no olen ajanut Niin, no ylinopeutta. normiyöt on yleensä vähemmän. Äijä sanoi, että jaa mä istun 4 vuoden linnapommeet kohta. Mä olisin, että mä istun vittu 6 vuoden. Jot tyhjäksi, tää on liian vahvaa. Jos mä jotain tyhjäksi, niin mä oon aivan vitun kännissä. Kesän lopussa tulee 6 vuotta, mulla on yritys. Okei. No onnea sulle vaan vitosti. Vittu. Mut mä istun sit kuolta, mä oon äkkikertalainen. Kuka panis kaiusta? Käsi, sanokaa nyt. Mä iskin mutkan kytä otsalle, niin en mä viittinyt murhaa sitä. Sit taas kun on murhastyytä. Kuka panis kaiusta nytten? Mua uhkas 3 kyttää aseella samalla kun mä uhkasin 1 kyttää aseella. Tää tapahtui helmikuussa. Ja no heinäkuun puolivälissä mä istun. Huumausaineen rikos, törkeä. Kuusi vuotta. Tärkeä huumausaineen rikos. Mulla oli niinku piti yli 100 grammaa. Ja en tiedä mihin mä istun. Varmaan Vantaalla. No mä oon kyllä kännissä, pakko myöntää. No ai jaa. No se on vittu, mä oon ainakin ihan helvetin kännissä, pakko myöntää. Piriä. En mä oo Ei vetänyt. oo vedetty piriä, tää alkoholi. Piri on ihan itsetuntoa. Piri oikeesti on ihan itsetuntoa. Vettäkää mun puolesta vaan. Mitä niin mä oon kuollut? Meillä on vittu viina ja pullo, avaamaton pullo. Meillä on kuollut vielä lähelläkään. Siis tää on taas alkuiltaa. Jos tää teille aloittelu, te ootte vielä nössöön. Ei pahalla. Niin kauan kun mä näen vittu eteenpäin, niin kauan tää on aloittelu. Tulee jälkeen selväksi. Niin... Ja me Me ei ole vedetty mitään. Me ei ole vedetty mitään, me ollaan vedetty alkoholia. Ja mä saan kyydin kohta meidän röökille. Mä saan kyydin kohta meidän röökille Shellille. On kuvattu kuin paska. Ei mitään ongelmaa. Ota se Pople mukaan. Ottaa Pople mukaan. Lähdetään. Takki päältä. Älä. Ei, pistä takki päällä, mä otan kamera.
Okei, kukaan ei puhu mitään, niin mä lopetan tää lähetys. Lopeta lähetys. Pidä vaan kamera päällä. Ei kukaan puhu siellä mitään. No ei. Sä voit heittää koko sen aina kun me ollaan autossa. Ostaa röykiä ja sillä. Sä voit heittää ihan Me lähdetään röykihakuun, mut niinku... Tuleeko sulkaan meidän kaa? Niin mikä on ongelma? Niin, mulla on ihan hyvät jalat. Mulla ei ole mitään ongelmia mun jalkojen kanssa. Joo, tiiätsä, vittu, haistakaa vittu, mä lopetan tän lähetyksen. Mä en jaksa kuunnella tästä vitun paskaa. Menkää kaikki helvettiin. Niinku oikeesti. Tää vitu ilmaa päällä. Nyt mennään. Mene takapenkille. Miksi takapenkille? Sä oot kuvaamassa. Mä voin kuvaa etpenkille ihan hyvin. Jos mä ajan. Mä voin kuvaa etpenkille ihan hyvin. Nyt mennään. Ui. Ja Audi vähän matkailee.